Eli tervetuloa katsomaan Gran Canaria Openin takaysiä. Etuysi oli meidän Nikon kanavaan tossa, jolle et ole käynyt katsomassa sitä vielä, niin siellä oli aika traaginen etuysi. 7 mä pelasin ja sulla oli 1. Kiitos rautaamista. Ja kyllä, mielenkiinnon lähden seuraa, että kuinka sitä saa nuo kilpailufiilis muistot verestettyä tolleen nopeasti mieleen vielä, että saisi jonkunlaisen väännön tälle tomekin videolle vielä aiheutettua. Todellakin toivon, että tomekin pelaa hyvin, mutta itse pitää pelaa vielä paremmin kiinnissä. Mitä lähdetään katsomaan, mitä takaisi tuo tullessa. No. Jos saatais vähän haastaampia väyliin, niin saatte ehkä mut kiinni. Semi! Kiitos. No, tsemppiä molemmille. Tomekin kyselit, kenen honoret, mutta se on ollut honoreista 9 päivää. Vitsi, mä katsoin hetken, nyt vois olla. Se on yksi aivan millis. Ei ongelmaa. Niin oli joo. Vähän korkealle pääs osu. No, mut hyvä et jäi. Niin, ja kyllä se kuuluki. Toihan on nauttia vissiin toi kaakeli ennen korja. Mä voisin koittaa skipittää sen päältä foreella. Jääkö se sinne? Tai jäädä puuhun. Kohta näette, miten ne saa alas. Nouse! Vitsi! No siinä on siinä on kuitenkin ihan hyvä putti enää jäljellä, ei. Ei paha heitto kyllä. Tuossa varmaan kävi vähän kävi varmaan silleen, että kun Tomi heitti noihin yläoksiin, niin sit Niko heitti vähän matalamman niinku vahingossa. Nyt on hyvä. Pomppu. Ai se oli. Ai jolla sorsa tekis kyllä. Onko sorsa on hyvä. Uusi ase vai? No, uusi ase. Mähän nyt täällä on tahkonut tosi paljon noita taktikkeja, niin kyllä ne alkaa lentämään. Se on vähän semmonen vähän niinku huijaamiskiekko mun mielestä. Voit heittää ihan täysiä forea ja se ei mene kuitenkaan mihinkään, lähtee puhtaasti. Nyt näyttää aika ikävästi siltä, että tästä Tomilla on tulossa kyllä loft-diskiä, mutta toivotaan parasta. 6.5 hours later. Saatiin kiekko puusta alas ja jatketaan siitä kohdasta, mihin se jäi. Pieni jytkysauva saatiin paikallisilta puistoon ylläpitäjältä. Muchas gracias! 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 Me got it! Tosa! Tähän on määritetty paikka, mihin se jäi puussa. Olkapäässä. 40 minuuttia kepin kanssa oksien tökkimistä. Näyttää tolta. Meni yllättävän kauan aikaa saada tuo. Melkein uhrattiin yksi juomapullokin. Tää oli hetken tuolla puussa, mutta saatiin sillä haravalla tää sen täällä. Tää on sitten eka putti, mikä voisi laittaa. Tups. Tuttu ääni. Joku kypä. Lähellä käy. Missä on tullut yhtä uusista yläraudoista. Siellä on pari kappaletta. Ne ei ole huonoja putteja, ne on koko ajan ehkä linjassa, että se on vaan nyt, että sattuu vippuun vai ei. Kuki. No näitä, backspinin taktikin kanssa.
Eikö on mun täällä FD3? Ahaa. Sitä varten, että jos tulee pidempi väyliä. Nyt saako ottaa tämmösiä väyliä, että sä voi ite huijaa? Se on. Joku kutonen jäi. Lipsu. Onnekas pomppu oli. Tomi oli viisas, mä olisin tehnyt samoin, että pelaamaan tänne varjon puolelle, niin ei tarvitse tuossa auringossa rehkiä, että siellä on kuitenkin 30 varmaan lämmintä taas. ACP putti jäi niin. Tilanne tasoittuu, sehän on hyvä asia. Pitää olla rehellinen siitä, että ei tässä muutakaan voi oikein tehdä. Basket placement is located here in this river area. OB river all around and green is pyramid shape. Joo. Seuraava väylä. Tästä penkin takaa hyssä. Riidi on vaarallinen. Molemmat lähtee pöntseen ohjelmaan. Joo. Varmaan skippi hauli tuon asfaltin kautta. Autissa on. Meni kyllä niin läheltä. Vaari sit saa joka tapauksessa. Näin ollen Niko ottaa heiton kiinni. Kolme väylää, kolme heittoa kiinni, Niko. Pakko ottaa. Tie on lähtöpaikka. Eli tii. Siellä on kori. Hyvä heitto. Tuli varmaan iipelä, mutta taas jotenkin ei tuuli paljon. Joo. Ei siis ei feidannu niin paljon mitä mä olisin olettanut. Täältä onks orso sekin täällä? Kyllä mä veikkaan, että on. Ui ui. Nätti rolli. Vähän koitin korjaa tota Niko heittoa, kun huomattiin toi tuuli painon. Heitin vähän enemmän korjaa kuin. Se oli niin tehty. Molemmille birdit. Onks hyvä hole preview? On kyllä. Tääkin on kans komea väylä. Ei, mikä lipsu. Vois kyllä tuolla velsäkin, vois mä käyttää sitä. Olis kyllä tuolla velsäkin, vois ehkä käyttää sitä. Päästiin eteenpäin. Siirtyy 4 metriä eteenpäin, niin se onnistuu täydellisesti. Jep. Mulla onneks putti tästä vielä. Just tosta puu ja korin väliin. Oli kyllä hyvä runi. Siinä avataan Nikolle mahdollisuus. Ja Niko laittaa siitä paria.
Tomille jäi vähän pokiputtia. Ja näin on saatu väylä 15 päätökseen. Kyllä, kääntynyt tää puttipeli. Nyt Nikolla on suoja, nää missailla. Semmosta se on. Väylä numero 16. Par nelonen. Tuolta ihan perältä näkyy tuolla kaukaa tommonen vihertävä roskis. Ja jostain sieltä. Ja asfaltti on OB:ta. Joo. Tässä on pieni vastatuuli tällä väylällä. Par 4 meille, missä tuo on just tuo joki. Eli kävelytie OB:ta. Mä lähetän tota rolleria rystyllä. Koitan saada sen vaan tarpeeksi kauas eteenpäin. Tai mahdollisimman kauas eteenpäin. Onks vapaa? Autotielle. Ei, anteeksi. Se meni tuonne autotielle. Tää ei oo hyvä asia, koska se on OB. Niin jäi. Yks ajo sen ylikin. Se voi tulla vähän flätimpänä takaisin. Mä käyn hakeen sen pois tuolta. Mä otan siitä, mistä se meni tuolta. Lämpiö nelosin isolinjaa. Juuri sinne, minne haettiin. Ei hullumpi. Tuonne oli matkaa yllättäen paljon. Niin joo. Siis mä ajattelin, että mä heittäisin tuon ison linjan niin kuin tuolta yli. Mut sit kun on vasta tuolle, niin sehän meni tuonne ihan sviittiin vaikka. No tän takia on sateessa reenattu. Hyvä, kun ne tulee suoraan päin naamasta. Meikä on ihan motista täällä ainakin. Thanks. Nätti neppi. Tää on ihan märkä koko äijä. Siellä oli sadetti. Ei ollut mikään vitsi. Sadetti me tuli päällä. Mulle lähtee viides nyt. Äijä saa nyt niinku kaks heittoa takas tässä. Vähintään. Tomekki on täällä lyhyellä pöydiputilla. Ja päine. Ei mulle tota, se oli viimeinen taula kyllä tää arkku. Viis. Uis. Hieno. Kiitos. Väylä numero 17, toka viko väylä. Tää on varmaan, tää on yli 90. Tää on jo. Tää on varmaan lähemmäs 100. Vasta tuolla on ihan mini alamäki. Tää on MT4-suosta. Mutta on tuo sen kympiin. Niin. Oli se hyvä kyllä. Aivan märkinä mun kiekot tuli vähän yllätyksenä tuolla. No, se on ihan hyvä. Ringis. Tosi vähän käänsi yli tuo kiekko. Tuli vähän niin, aivan niin hyvä. Tuli vähän niin tyylipuhas suorite, että se kiekko ei kääntynyt. Tästä tykkää. No niin.
Se on nyt OB. Läsöily kostautu. Ei paha. No ei missään nimessä. Anna olla vaan tuo ja heitä holari seuraavalle, niin ollaan tasoissa. Piti laittaa yksi mimme jo. Äitille terveisiä. Mun äitille ainakin terveisiä, se kattoo näitä. Sama täältä. Meidän äitille vaan terveisiä. Joo, omaa skorea koitellaan vielä taistella paremman puolelle. Et sä sieltä, kun se kävi tuolla viimeksi. Joo. Noniin, täällä yritetään kusettaa jo. Mä sanoin, että tää tulee yltymään tää meininki. Joo, se on hyvä. Ja varma naulaus, se on hyvä pelastus siitä. Viimeinen väylä. Terveiset äitille. Mun äitillä on synttärit tänään, onneksi olkoon. No, onneksi olkoon Marjut Lehtonen. Mia Lehtonen. Paljon onnea minunkin puolesta. Mikäs meillä on tilanne, kun me lähdetään vikalle väylälle? Mä oon nyt 7 alle. Onks mä nyt sitten 4 alle? Eli 7-4. Pitää aikamoinen kikko keksiä tohon vikalle väylälle. Maksa pommi vaan siitä ennen heittoa. En mä. Mitä tsemppii vikaa? Tsemmii vikaa. Eikö meikä määrä? Niin. Ei liian leveä. Nyt voi olla hyvä. Ei missään. Ehkä just. Tää koolattiin pelaa. No onhan se aika selkeästikin vielä. Monta senttiä niitä. Seiftas vielä tähän loppuun, kun tiesi, että on moneen ton johdossa. Ja Gran Canarian puiston hallitseva mestari. Gran Canaria Open 2020. Taputeltu ja meitsi pelasi 7 alle ja sä pelasit 4 alle. Näin kävi. Hieno startti. Sitten jossain kohtaa vähän koitin ottaa kiinni. Sitten se omiin pieniin virheisiin ja Tomekin mainiomaisuuteen päättyi tämä kierros. Yes. Kiitos ei paljon. Ei tässä ole mitään sanottavaa. Voittaja helppo hymyillä. Kiitos kun katsoitte videon ja nähdään seuraavan videon parissa. Kiitos minunkin puolesta. Ja kiitos Villelle edellään. Terve. Hei.